Mistä lähtien tää on mennyt niin, että idiooteil ois jotain momentumia. Ne vois tehdä mitä lystää, kelle vaan. Ja auta armias, jos meet väliin puuttumaan. Sitten heilahtaa nyrkit, kun halu todistaa, ettei aivokapasiteetti oo keskustelemaan. Luulee, että itse nousee ylemmäksi sillä, että painaa toista sanoilla ja likakäsillä. Tosiasiassa homma menee niin, ettei päälliköiden tarvi ryhty solvauksiin. Hakkaamiseen, potkimiseen, muuhun karmivaan. Ne on keinoin niille, jotka on epävarmoja. Vierestä seuraa ja muistapa vaan tää. Nauramalla hyväksyt kaikki keinot nää. Rohkein sankari on siis, joka puuttuu Koskela. Rest in peace. Come on.